Hei, minä olen Marjo Kämäräinen ja tämä on minun kotitieni. Asun niin sanotusti vähän syrjässä. Mutta kun tehdään Kuusamoa koskevia tärkeitä päätöksiä, en tahdo, että minun ajatellaan olevan syrjässä. Maaseudun kylien asukkaiden mielipiteet ja tarpeet tulee ottaa huomioon päätöksenteossa. Meille tämä ei ole syrjässä, vaan tämä on kaiken keskipiste, sillä tämä on meidän koti. Kaikkeen tulisi saada nauttia kodistaan niin pitkään kuin mahdollista. Siksi mielestäni vanhusten turvallisen kotona asumisen tukeminen on erittäin tärkeää. Työelämä on suuressa muutoksessa teknologian kehityksen ja digitalisaation vuoksi. Meidän tulee elää mukana tässä muutoksessa ja kehittää muun muassa etätyöskentelyyn tarvittavaa infraa ja koulutustarjontaa. Laadukas ja joustava päivähoito tarjoaa mahdollisuuden myös perheelliselle työssäkäyntiin. Päivähoidon ja koulujen laadusta me emme vain yksinkertaisesti voi tinkiä, sillä jokainen euro, joka panostetaan lapsiemme hyvinvointiin, kasvatukseen ja koulutukseen, on sijoitus tulevaisuuteen. Paikallisen yrittäjyyden tukeminen on ensiarvoisen tärkeää Kuusamon elinvoimalle. Samoin on myös kaiken nuorista lähtöisin ja heidän hyvinvointiaan parantavan toiminnan tukeminen. Kestävä kehitys on oltava mukana kaikessa päätöksenteossa, jotta päästään kauaskantoisiin ja oikeisiin ratkaisuihin. Kestävällä kehityksellä tarkoitan sen kaikkia ulottuvuuksia, niin ekologista, taloudellista kuin sosiaalista niin kestävyyttä. Tahdon olla tekemässä parhaani, jotta myös tulevilla sukupolvilla olisi yhtä hyvät mahdollisuudet onnelliseen elämään Kuusamossa, niin kuin minullakin on ollut ja on. Olen mukana kunnallisvaaleissa Kuusamon vihreiden ehdokkaana. Päätös on sinun.